2 minuuttia lähtöön aikaa. Kuumeni. Aki, hei. Mulla on yksi sama kysymys teille. Kuka, nostakaa käsi ylös, kuka ei muistanut käydä pissalla? On täällä muutamia, mutta onneksi meillä on isot puistoalueet ja nyt kun voi olla se vaara, kun menee siihen sivuun, niin saattaa joku jopa nähdä. Mutta ei se mitään. Siellä on noita pajamajoja ja muita huoltopisteitä. Luota meitä suosii tänäänkin. Ja pajamajoja löytyy todellakin lähtöalueen tuolta takapäästä, eli sieltä tuonne Mikkoon kanssa vieressä. Ja 1 minuutti lähtöön aikaa. 120, 60 ja 25 kilometriä. Kymmenen. No niin, ei muuta kuin hyvä matka. 5, 4, 3, 2, 1. Ja näin panottaa Kaksa Tolpanen täällä porukan liikkeelle ja me lähdettiin kohti Kinahmia. Long down. 200 to go.
How's he shifting? Perfect.